Pia Veera Vistin, Helsingin agility-urheilijat valmistautuvat Lilo ja Iita. Ja muistakaahan, ettei hengailla siinä suoraan maalilinjalla. Täällä on kuitenkin tämmöisiä koiria, jotka käy aika kuumana täällä radalla ja ei ole ehkä vielä ihan hallinta sillä tasolla, kun taisi olla tuossa maaliin tulossa, niin annetaan tilaa, ettei käy mitään juttuja. Aivan upea rata, kauhikas.